että älä vaan jätä mua vielä. Voin sanoa, että oma äiti toivoo koko ajan, että kuolisi ja pääsisi pois. Ja minkä rangaistuksen hän nyt on saanut, kun hänen pitää jatkaa tätä elämää täällä. Niin sitten me vaan jutellaan siitä. Mä sanoin, että et sä voi tehdä asioille mitään. Että se elämä, mitä sä oot saanut, niin se sun täytyy elää. Joo, mutta hän ei halua. Ja totta kai se tuntuu kurjalta, että samalla niin kuin toivoo, että voi kun hän saisi nukahtaa pois kaikessa rauhassa korvalla itkevän. Mutta samalla haluaa kyrsin hampaan pitää kiinni siitä rakkaasta. Että älä vaan jätä mua vielä.